Moikka! Tänään unboxataan ergonomiatuotteita. Hankin tuossa aikoinaan tämän Logitechin MX Keys täyspitkän näppäimistön ja mulla on ollut siinä vanha rannetuki ja nyt sitten halusin siihen uuden rannetuen, koska se vanha oli semmoinen 5 euron kangaspintainen ja se on mennyt niin likaiseksi, ettei sitä saa enää oikein putsattuakaan. Silloin kun sitä näppäimistöä etsin itselleni, niin en tiennyt, että Logitechillä olisi tähän näppäimistöön myös sopiva rannetuki ja Logitech myy sitä myös semmoisena niin kuin pakettina. Mutta hankin tämän nyt sitten jälkikäteen erikseen tämän rannetuen. Tämä MX Keys on ollut ihan semmoinen passeli, paljon kirjoittavan toimistonäppäimistö. Tässä on ihan hyvä näppäintuntuma ja tämä muistuttaa just semmoisia kannettavien tietokoneiden näppäimistöjä. Tässä liukuu nopeasti sormet näillä näppäimillä ja on ihan silleen niin kuin hyvä tuntuma, koska ne on pikkasen tuollain kuopallaankin nuo näppäimet. Ne ei ole ihan litteät. Mutta ei tässä kyllä kaikkikaan ihan nappiin mun mielestä ole osunut Logitechillä. Esimerkkinä tämä funktionäppäinrivistö, joka on ihan kiinni näissä muissa näppäimissä. Tässä ei ole sitä semmoista väliä, mitä yleensä näppäimistössä on. Tosi usein tulee vahingossa painettua volyymi täysille tai mutelle tässä näin, kun olisi pitänyt painaa jotain muuta. Ja olen sitten ensitöikseni joutunutkin ottamaan nämä toimintonäppäimet täältä pois päältä. Ja eskiä tulee vahingossa myös painettua. Se on joissakin ohjelmissa tosi tylsä juttu, kun painaa ykköstä ja vahingossa hipasee tuota eskiä myös. Myös täällä toisessa päässä on sellaisia puutteita, että tuttu print screen näppäin ei ole tuossa keskellä, vaan se on täällä sivussa. No sen on ehkä jo oppinutkin, mutta aikaisemmassa Logitechin näppäimistössä niin oli deletä semmoinen iso kokoinen tässä ja siitä ominaisuudesta tykkäsin, se tästä puuttuu. Että tämä on siinä mielessä joillain tavalla perinteisempi tämä keskiosio tässä, mutta ei kuitenkaan, koska täällä on sitten nämä laitteisiin yhdistämisnappulat. Itseäni tämän näppäimistön mataluus ei haittaa, mutta joitakin voi ehkä harmittaa se, että täällä toisella puolella ei ole niitä napsahtavia jalkoja, joilla tämän näppäimistön saisi sitten hieman jyrkempään kulmaan, eli tämä kulma on aika sidottu tässä näppäimistössä. Ja monet on moittinut sitten netissä ja myös minuakin on se hieman harmittanut, että silloin kun tämä näppäimistö on latauksessa, niin nämä sammuu tosi nopeasti nämä näppäimien taustavalot, eikä ne syty vasta kuin sitten kun on painanut jotain näppäintä. Silloin kun se on langattomassa tilassa, eli ei ole kytkettynä USB-C:llä, niin ne näppäimet syttyy aina, kun tähän vie käden lähellekin. Et en ymmärrä, miksi se ei voi toimia samalla tavalla johdonnokassa tai miksei nämä valot voi palaa sitten koko ajan. Mutta ei sen enempää tuosta näppäimistössä. Tulen kuitenkin käyttämään sitä. Se on hyviltä ominaisuuksiltaan, tai niitä on enemmän kuin huonoja ominaisuuksia. Ja nyt kun siihen saa tämän sopivan rannetuenkin, niin toivotaan, että siitä tulee oikein hyvä paketti. Eli avataan tää. Täällä oli kaikenlaisia tekstejä täällä toisella puolella, että tässä pitäisi olla semmoinen helposti puhdistettava, kestävä pinta ja jonkunlainen geelihommeli siellä sisällä, en tiedä ihan. Kyllä se tuolla liikkeessä ihan hyvältä tuntui. Joo, kannattaakin avata tämä pakkaus varovasti, koska siellä ei ollut mitään suojapahvia välissä, että mä olisin voinut aika helposti puukolla vetää tähän jäljen, mutta en onneksi painanut kovin syvää. Joo, tästä onkin vaikea sanoa, mutta ilmeisesti tämä, missä lukee logi, niin tämä on nyt sitten se taustapuoli. Tämä tuntuu sille, tai niin kuin tasaiselta ja kovalta tämä puoli, ja sitten täällä toisella puolella on tämmöinen pehmeä geelipinta. Ja se on tismalleen tämän näppäimistön levyinen ja siinä on niin kuin muotokieli sama. Se on niin kuin tehty siihen sopimaan. Vähän tässä niin kuin puupöydällä niin tämä liukuu tämä näin, että en tiedä pitääkö sinne sitten jotain kaksipuolista teippiä keksiä, jos se on tuossa mun tietokonepöydällä yhtä liukas tämä pohja. Että vähän semmoinen niin kuin kumimainen pohja tässä voisi olla. Se näyttäisi olla vähän niin kuin samaa matskua molemmin puolin. Miellyttävän tuntunen ja tämmöinen pehmeä lämmin. Se geeli tai mikä liian siellä välissä onkaan, niin se palautuu kyllä tosi nopeasti. Sitä en tiedä, että mitä tämä tykkää sitten semmoisesta kyynärpäästä, että kun yleensä tällä kyynärpäällä niin kuin nojataan aina tuohon
tuohon rannetukeen, niin jotkut keelituet menee pilalle semmosesta. No, ei sen enempää tuosta näppäimistön rannetuesta. Se oli verkkokaupasta reilu 20 sen hinta. Se on vähän tyyris rannetueksi. Sitten tähän hiiriosastoon. Mulla on ollut tämmönen Mioniksin kova hiirimatto, jonka mä joskus ehkä 15 vuotta sitten ostin Tukholmasta. Se on Mioniksin ruotsalainen tuommoinen pelitarvikemerkki. Ja tämmöistä mattoa ei enää valmisteta. Mä luulen, että ne kaikki tuppaa nykyään olemaan semmosia niin kuin kangaspintaisia tai pehmeitä mattoja. Tuossa tuo näkyy, se on Propus 380 malli. Ja tää on sitä aikaa, kun piti olla ne semmoset teräksiset hiirimatot, että siitä se vissiin se Steel Serieskin sai sen nimensä, kun se, ne oli kovin suosittuja ne teräsmatot, mutta mä en semmoista teräsmattoa halunnut, että tää on tämmönen vähän niin kuin muovipintainen. Ja pelihiirenä mulla on ollut toi Corsairin, onkohan se M65, siinä ei voi nimeä, mutta muistelen, että semmoinen malli tuo oli. Ja työhön mä en sitä juurikaan käytä, että mulla on semmoinen vähän tavallisempi toimistohiiri, jossa on vähän semmoinen miellyttävämpi rulla sitten niin kuin kaiken näköisiin työhommiin, mutta toi on ollut niin kuin pelihiirenä. Tässä hiirimatossa ei ole rannetukea, että se on siinä niin kuin vähän huono. Mulla on ollut siinä sitten aina milloin minkäkinlaisia rannetukia, ja nyt tuo, mikä mulla on nyt ollut käytössä, mikä oli tuon näppäimistön kanssa sama silloin se vanha, niin se on alkanut vähän rispaantumaan, se on ollut semmoinen kangaspintainen. Niin ajattelin, että otetaan samalla siihenkin sitten uusi. Ja tämä oli ehkä kaikista semmoinen niin kuin perusmallein, ja se näytti ihan muutenkin ulkonäköisen puolesta sopiva aika hyvin tuon MX:n kaveriksi. Tätä näköjään saa, tätä Kensingtonin mallia, niin mustana ja valkoisena, ja tämä on nyt sitten se musta. Vähän mä kyllä siellä verkkokaupassa katoin, että olisi ollut ehkä semmoinenkin hiirimatto, missä olisi ollut se rannetuki samassa, niin ehkä olisi pitänyt sitten semmoiseen investoida, että en tiedä miten tämä pysyy paikallaan nyt sitten, että jos tämä liikkuu kauheasti, niin sitten kyllä mulla menee hermo. Täytyy ehkä sitten hankkia semmoinen, missä on niin kuin molemmat kiinni toisissaan. Mutta katsotaan, miten tämä soveltus. Jopas nyt tässä oli jo ihan uutena jotain tämmöisiä mähmäjälkiä, mutta sanotaan, että ekan viikon jälkeen tämä nyt joka tapauksessa näyttäisi tältä, miltä tämä nyt näyttää, mutta tämän näköinen. Olisikohan tässä on tämmöinen niin kuin paperin pinta, että olisikohan täällä jonkunlainen semmoinen liivapinta tai semmoinen tahmapinta, mikä ottaa hyvin kiinni. Se olisi ihan hyvä, koska sitten sen saisi niin kuin vähän lukittua kiinni tuohon hiirimattoon tai pöytään. Oli täällä joku lippulappunenkin, 2 vuoden takuu ja niin edelleen. Mutta joo, tässä tämä nyt tuntuu olevan aika semmoinen niin kova ja kylmä pinta. Odotin vähän pehmeämpää. Ne kangaspintaset, mitä mulla on ollut, niin on aavistukseen semmoisia pehmosempia ollut. Että ehkä tämä vaatii vähän tottumista. Toisaalta se on ehkä ihan hyvä, että siinä on semmoista tukea, eikä se niin kuin painu kasaan sitten käytön myötä. Nyt en muista tämän hintaa verkkokaupasta, tämäkin oli. Olisikohan ollut joku 7 euroa tämän hinta, mutta ei tämä mikään kauan kallis ollut. Että ei ole sinänsä niin kuin kallis kokeilu, että jos ei se sitten muutaman viikon jälkeen enää miellytäkään. Mutta tämmöinen paketti tämä nyt sitten oli. Toivottavasti näillä nyt sitten pysyy kädet kunnossa, eikä tule mitään tuppitulehduksia. Mutta jos näistä tulee jotain kysyttävää, niin kysy ihmeessä kommenteissa, niin mä vastailen sitten, ja voi olla, että siinä vaiheessa mulla on jo vähän käyttökokemustakin näistä. Moi moi!